Hello YouTube, minä tässä ja tänään on testissä nämä, eli Juanki Pang, jotkut katot chili. Unohdin taas käyttää tekoälyä, että mun oma vika, koska tekoälyn kautta saa kaikki tarvittavat tiedot. Niin, mutta joo, sisältö, niin kuin te näette, on semmonen. Mä katsoin YouTubesta, että mä katoin suoraan YouTubesta, että onko mä tehnyt tästä. Tuotteen nimi on selkeästi joo. Eli siis maku on, ää, eli siis siinä on tulista makua, pakkaus luokittelee tuotteen, joo. Se on siis pakkaus luokittelee tuotteen kategorian, eli kyseessä on maustettu vehnäpohjainen tuote. Tunnetaan usein nimellä Latiao, mutta tuotteen nimi on Yuan Pang. En mä tiedä, mutta lähdetään maistelle. Ja sanon vielä senkin, että tänään kun PES päättyy pubkissa sitten katsotaan miten seuraavaksi. Mutta mä meinaan sitten pitää pubkista tauko, jos kukaan ei kutsu, mutta että sellaiset. Että pubkin tulee tauko, kun PES päättyy. Ja sitten katsotaan striimeissä, miten pelataan seuraavan pässin asti. On kyllä hyvä. Mutta jos joku kutsuu mut pubkin, niin totta kai mä lähden sitten. Mm. Mm. 5/5 maku, että mä annan sille tuotteelle 5/5 ja se oli siinä. Ja seuraava review tulee huomenna, jos tämä ei aiheuttaa, jos tästä ei tule ripuli. Eli jos maha kestää, niin sitten huomenna tulee seuraava, mutta jos maha ei kestä, sitten seuraava review tulee silloin, kun maha on kunnossa. Mutta tällä hetkellä, hei hei.